niin, huomenta, tai oikeastaan mennään jo reippaasti aamupäivän puolta tuossa tässä näin. Meillä oli ruokana tänään tämmöstä pasta, niinku lasagne-ruokaa, tai semmoista niinku, vähän niinku pastaa, semmoista niinku makaroni, semmoista makaroni vähän laatikon tyyppistä. Mut siinä oli semmosia kierremakaroneja ja sitten oli tämmöstä niinku jauhelihakastikkeen tyyppistä vähän semmoista ja jälkkäriksi oli sitten kahvia ja silleen. Tumppi, mun ystäväni, on tulossa tässä näin yllättäen. Mä en tiennyt yhtään, että hän tänään tulee. Mä menin päätalolle tuossa äsken totuttuun tappaan. Ja Pia sitten kertoi, että Pia Lahti sanoi, että Tumpista soitettiin päätalolle tänne niinku ohjaajille. Ja mä sitten kysyin, että koskeekohan asia mahdollisesti sitä yökyläilyä, mistä Tumppi on kovasti höpöttänyt. Niin Pia sanoi, että kyllä, että Hanna on hoitanut kuulemma yhteyden tonne Kölliin. Ja Hanna on soittanut, että Tumppi on tulossa. Mä kysyin sitten, että onko se tästä Tumpin yökyläilystä, niin sanoi kyllä, että Tumpista on Hanna soittanut, että Tumpilla tulee yhdeltä lähtee taksi niin kuin sieltä Hakamaalta. Ja se on suurin piirtein ehkä noin 13.30 sitten täällä Yliköllissä. Koska 9 tulee taksi. Eli Hanna on hoitanut sen yhteyden tänne Ylikölliin ja hän on ilmoittanut siitä sitten, että Tumppi on tänne tulossa. Ihan hyvä, yes. Niin hänen kanssa pitää käydä kaupassa heti ensimmäisenä, kun sillä hän ei ole näitä viikonloppuruokia. Ja sitten me laitetaan seinään tuon mun asunnon puoleinen jääkaappi. Sinne tulee nämä Tuomaksen eväät, kun hän joutuu ostaa itse nämä. Kun hän ei maksa tästä tätä ateriapakettihintaa ja tämä niin kuin meidän ateriapakettihan ei hänelle kuulu. Ja hän ei saa syödä täällä taloruokia, niin sille pitää ostaa omia. Sillä on kuulemma 20 käyttörahaa. Niin saunasta kysyin, että voiko Tumppi tulla saunaan, että kun niin vanhan talon aikaan pääsi hän saunomaan. Niin Noora sanoi, että se on nyt kuulemma muuttunut tässä, kun tämä uusi talo tuli. Ja sitten valmistui remontista. Ja kun tuli tämä hyvinvointialue, niin enää ei saa kuulemma saunoa vieraat täällä. Sanoi Noora, että vanhan talon aikana ne vieraat on saanut saunoa ja niin kuin silleen. Mutta nyt kun tuli sitten tuo hyvinvointialue ja sitten tämä päätalo valmistui remontista, niin siellä on pikkusen käytänteitä muutettu, että nykyään ei saa enää vieraat saunoa, eli mäkin, jos saan jatkossa vieraita tänne, niin saunomaan ei pääse, että se sanovat, että toi Noora, että täällä ei enää saunoa saa vieraat, se on muuttunut, katon nyt, kun tuli tuo hyvinvointialue ja sitten tää päätalokin valmistui hienoksi remontista, niin jotakin käytännön muutoksia siellä on tehty. Et Noora sanoi, että se olisi niin kiva niin päästään saunomaan, mutta valitettavasti eivät voi, koska se on vain talon asukkaille. Mä sanoin sille, että kun Hakamaahan sallii niin kuin mun saunoa siellä aina kun mä menen sinne, niin Noora sanoi, että siinä on paikkakohtaisia eroja, että jokainen asuntola kautta niin kuin asumispaikka niin määrää itse sen, että saako vieraat saunoa, mutta meillä on tänään ja tällä hetkellä se, että ei saa saunoa ja Hakamaalla voi olla, että saa saunoa vieraat. Se on aina vähän niin kuin tapauskohtaista, mutta sanoi Noora, että jokainen niin kuin asuntola määrittää itse ne säännöt, että sanoi, että Hakamaalla voi olla näin ja täällä voi olla niin ja näin ja noin. Että se on niin kuin, vähän niin kuin silleen, että jokainen paikka kuitenkin määrää vähän erilaisemmin nämä systeemit, niin tavallaan se, että pitää myös asennoitua siihen, että tavallaan me voidaan joutua tavallaan niin kuin kuitenkin sitten elää tässä epävarmuudessa ja se, että jos kiristetään asioita. Ja mä mietin juuri tässä, kun nyt oli viime viikon perjantaihin asti taas olla se kehitysvammaisten oikeuksien päivä. Niin mä mietin, että mitä jos tulee taas uusi kiristys. Että miten mun käy sitten, jos tulee uusi kiristys. Ja että mun täytyy kyllä niin kuin jatkossakin saada niin kuin omat asiani päättää ja sillä tavalla. Ja niin sanoi toi Pia, että töissä sanoi toi yksi ohjaaja, että kehitysvammaisten oikeuksien pitäisi niin kuin jokaisella olla itsellään ja toteutua. Mutta valitettavasti osaan asuntoloista on jäänyt ikävä kyllä rajoitukset päälle tämän koronan jälkeen. Henkilökunta pitää jossakin tehostetun valvonnan paikoissa edelleen maskia, edelleen käytetään käsidesiä.
Nythän se on jo ihan suotavaakin, kun taas korona on lisääntynyt. Mutta se, että niin nyt kun kuitenkin ollaan tässä kuitenkin niin, että eletään tavallaan niin kuin siinä, että niin kuin ollaan tavallaan siinä, että ollaan niin kuin tavallaan niin, että nythän on koronaa taas liikkeellä. Niin sen tietyllä tapaa tietysti ymmärtää, että näin on, mutta tavallaan niin kuin nyt pitäisi kuitenkin niin kuin ajatella se sillä tavalla, ettei kuitenkaan ihan niin kuin tehtäisi mitä tahansa. Mutta nyt kun tätä koronaa on taas liikkeellä, niin nyt mä tietyllä tapaa taas ymmärrän sen, että ollaan tiukempia ja tiukoissa rajoituksissa ollaan ja sillä tavalla. Se on ehkä ihan suotavaakin nyt, kun sitä koronaa taas on liikkeellä, että yritetään niinku suitsia, että ei tule sitten ihmisille tartuntoja ja ei tule sitä koronaa tänne yksikköön. Niin mä tietyllä tapaa niin ymmärrän sen, että nyt täytyy olla taas tiukempia. Ymmärrän kyllä sen, että pitää olla nyt tiukempia silleen. Yritetään vääjäämättä välttää, että se korona ei tänne taloon tulisi sitten. Se on niinku se mahdollisuus siinä. Että yritetään välttää, että se korona ei iskisi tänne taloon, koska me olemme haavoittuvaisessa asemassa, koska tänne korona tulee, niin sitten täällä makaa petissä kaikki. Se on semmoinen juttu. Et me ollaan vaikeuksissa sitten, että tää on kuitenkin semmonen. Ja kuitenkin yritetään tavallaan pitää se korona pois täältä. Ja sillä tavalla muistaa, että se korona ei tänne yksikköön sitten tulisi. Se on aika tärkeää, että se korona pystyttäisiin pitämään täältä yksiköstä pois, että se ei tänne tulisi. Täysinhän sitä koronaa ja sen tänne tulemista ei pysäyttää. Mutta me pystytään omilla toimillamme tekemään se, että se korona ei tulisi tänne, että se pystyttäisiin tietyllä tapaa pitää pois. Et omilla teoilla pystytään tekemään niin, että pystytään tekemään niin, että omilla teoilla pystytään se korona pitää täältä pois. Ja sillä tavalla, kyllähän se korona tietyllä tapaa tullaan, että se ei sitä tarkoita, että se korona ei tänne tulisi, mutta se puhutaan ainakin vähän sitä koronaa silleen takavasemmalla, että se ei niin laaja tänne tulisi. Tyttöystävähän oli juuri koronassa, se sanoi, että hänellä oli todettu korona. Hän joutui sen koronadiagnoosin takia jäämään kotiin. Ystävähän ei töihin saanut mennä ja sille hän sanoi henkilökuntaa, että sä et mene töihin missään tapauksessa, kun sulla on korona. Ja se ystävä joutui jäämään sitten kotiin, että korona sulla on sen. He sanoivat, että kun sulla tää koronatilanne nyt on, niin sä et saa töihin mennä. Ja he sanoikin nimenomaisesti sitä, että nyt kun sillä on tää koronatilanne, niin se ei tämän koronatilanteen takia saa töihin mennä. Ja onhan se ihan ymmärrettävää, kato, että ei sitten tule tartuntoja kellekään eikä tule ongelmia. Niin yritetään pitää se tietyllä tapaa poissa täältä, koska ystävä voi olla vaarallisessa, jos se korona tarttuu, niin tietyllä tapaa yritetään pitää se korona täältä pois, että se ei tänne tulisi, koska me olemme sitten vaikeuksissa, jos se tänne tulee. Tumppi on silleen, että sille tilataan Hakamaalle taksi kello 1. Se vissiin yhden pintaan lähtee, niin se Hanna oli tuossa soittaessa tänne vähän sanonut, että se Tumpin taksi tulee silleen yhdeltä. Et yhden pintaan se taksi käy noukkaamassa sen sieltä Hakamaalta ja ne lähtee köröttelee sitten tänne päin. Niin se Hanna oli tuossa vähän sanonut, että yhden pintaan niin sen taksi tulisi hakemaan. Että yhden pintaan niin lähtevät ajelemaan sitten tänne päin. Sieltä menee semmonen noin 45 minuuttia, puoli tuntia 45 minuuttia menee tulla tänne, kato kun me ajaa kato sieltä Venkomäen APC:n liittymästä ja sitten he ajavat myöskin niin ja tulee se Venkomäen APC:n liittymän ajon kautta, niin he ajaa sitten Mytäjäisistä ja tulee sieltä, niin kyllä se sanovasti sanovat, että puoli tuntia 45 minuuttia on aika karkeasti se, mitä heillä menee se aika tulla tänne. Että he tulee kyllä, mutta
45 minuuttia kuulemma kestää se ajaa tänne, kato kun. Ja sanoi, että sen verran sieltä Hakamalta ajaa. Että silleen, moi moi!